Seuraa. Seuraa. Käännös, Mars. Stop. Täyskäännös, seis. Käsky. Tuo. Käsky. Kiitos. No joo, hyvä. Kiitos. Jau. Jätä kuori. Kake. Makkari. Sitta. Stanna. Aa. Sivu. Kiitos. Käännös vasempaan, Mars. Täyskäännös seis. Hidasta käyntiä liikkeelle, Mars. Käännös oikeaan, Mars. Käännös vasempaan, Mars. Täyskäännös, Mars. Liike seis. Täyskäännös seis. Sivu. Peruutusta taakse, Mars. Liike seis. Juoksuun, Mars. Mars. Täyskäännös, Mars. Käännös oikeaan, Mars. Käännös vasempaan, Mars. Liike seis. Kiitos.
Mm-hmm.